Moikka. Nyt ollaan make-up-ohjelman kuvauksissa. Ja me aletaan kohta meikkaamaan. Joo, hirveen kiire. En mä tajua, miten ne saa meistä ihmisen näköisiä. Tästä vaan nyt niin mennyt. Miten teet? Eikö teidän pitänyt 8 olla? No niin, siis tosiaan tähän on tultu, että näin luksuselämää tää on tää voittaja, 5 vuotta elämää, että vessassa täällä meikataan, kun aikataulu vähän kusättää. Ja nyt onneksi oli meikit mukana, että täällä mennään. Tässä nyt niinku viisi minuuttia aikaa. Voida juhlameikkiä. Tää on muotimeikki-ohjelma. Muotimeikki. Muotimeikki-ohjelma. Tää on semmonen, tosi semmonen, niin sanotusti, mikä se nyt on se fiilis. Mahtava. Jännittynyt. Aika lailla jännittynyt fiilis. Joo, enkä näkynyt. Tää on vähän kiirus, mutta onneksi me ollaan tosiaan totuttu. Mä ainakin olen usein vähän myöhässä kiireessä. Paineen alla pystyy parhaisiin suorituksiin. Joo, kyllä. Veit sanat luustana. Tässä on vielä niin älyttömän hyvä tää valo. Joo. Miten se olla koko? En mä tiedä. Ne oli toivonut meidän lausun. Mutta miten tää voi olla, että tää meni tämmöiseksi? Mä luulen, että meillä on hirveästi loppuaikaa. No niin mäkin. Ihan tosi kiva mennä tonne hirveen hieno mekot ja sitten niinku tämmönen. Joo, meillä on järjettävän tällaiset mekot ja sitten niinku natural meikki suoraan saunasta. Otta ja Maria. Aika, siellä on. Tää on ihan kauhean näitä. Meillä ei oo meikkejä eikä mitään. Onhan teillä meikkejä. Ei oo. Niin, mut pitää laittaa rypselit naamaan. Joo. Siis täs on tosiaan kiva. Siis tää on jotain ihan kasvaa. Onks tää katastrofi? Nyt on pakko mennä. Joo. Mulla on kengätkin. No niin. Okay. Oli siinä. Lyhyestä rinssikaavassa. Ei ne kauan nokkelu. Täytyy sanoa sille, että mitä sä sanot tästä kokemuksesta? Mitä sä sanot tästä? Mikä meidän kokemus on? No, siis se, jos tekee tälleen, niin se jalka nousi ylös. Se oli vähän silleen. Turhan kanssa tää homma kyllä, mutta välillä tällaisetkin näkyy sitten. Niin.